Okei, hyvää päivää taas kaikille. Mitsubishi täällä taas ja Minecraft jatkuu. Ja tällä kertaa ollaan edistetty aika huomattavasti sillä välin, kun en ole kuvannut. Oli puhe siitä tunnelista sinne toiselle mantereelle, niin se olisi nytten tehty. Siihen meni nytten aika kauan aikaa ja sitä mä kehän nyt alkaa kuvaamaan, koska se on aika tylsää katsottavaa. Mutta juu, kohta nää näyttelen vähän mitä on tehnyt siellä ja sitä ennen ne tarvitaan vähän puuta, koska se nyt sattumalta loppu. Aha. Täällä on monsterien byjäämäbileet menossa. Jos mä ikinä koskaan... Tää oli huono idea. Jos pitänyt ehkä nukkua eka tän yön yli. Tässä mä vaan parkkoon. No niin, tässä ei oo yhtään mobia. Tai mitä liian monsuunia, monsuunimonsteria. Montakohan puuta tarvitaan? Ja niin sitten, onks tää nyt iso puu? No on se jonkunnäköinen isompi puu. Ei se mitään. Joo, täältä on vähän puita raivaltu, kun on saplinkejäkin pistelty. En oo kyllä mitään turhan erikoista tehnyt. 12 puupalikkaa, ei sillä pärjää mihinkään. Ei sitten yhtään mihinkään pärjää. Näköjään tällä puumar... Niin, tällä puumäärällä pärjäällä johonkin. Tonnekin on pistetty soihtu. No se kyllä kaunis paikka on. Ai niin, nyt mä muistan yhden homman, minkä mä väsäilin tuossa, kun en kuvaillut. Pistin 3 possua tuonne. Anteeksi. Aha. Tain klitsailee. 3 possua sinne, niin me voidaan possufarmi jossain välissä tehdä. Mitäköhän muuta mä oon tehnyt? Tunnelin toiseen päähän, ja tosiaan mä tuossa kattelin, että kuinka kauan siinä menee aikaa juosta se läpi. Se kestää semmoset 3 minuuttia. Eli nyt olisi tarkoitus seuraavaksi tehdä rautatie siihen. Eli tänne mä oon sen tehnyt. Ja sit tää on timanttitasolle tehty. Miltä kun tuosta kaivaa, niin... mahdollisuus löytää timantteja. Siellä on monta luolaa, mitä mä en olisi käynyt vielä tutkimassa. Mä luulen, että tässä osassa ehkä käydään siellä luolastoissa. Eli se oli semmonen mineshaft. Miten on semmoset hylätyt kaivokset? Semmonenkin löytyi. Että mä sielläkään käynyt. Ja tässä on kaikki materiaali, mikä löytyi, kun tuosta suoraan kaiva siitä ympäriltä. En ole ollenkaan käynyt luolastoista hakkaa näitä. Yksi timantti satsi löytyy. Harmi, ettei saatu nauhalle ekaan timantin löytämistä, mutta kylläpä sitä nyt tuli löydettyä. Sitten mä tein tuohon pari rautatien pätkää ihan... Ihan huvikseni. Siinä oli vissi... Kaikki uuneista. Joo. Aika paljon rautaa kyllä löytyi. Ja siinä mitään. Sitten tuota leveliä. Ja mä pystyn oikein tuolla noin näkyy. 33 leveliä. 30 on vissiin maksimit, mitä pystyy tästä pelistä saamaan irti. Ja... Mitäs varmaan tehdä se enchant...
Mettäjäpuolella. Tässä näkyy mukulakiveä, ai että, ai että. Sitten toi yläkerran arkussakin monta stäkkiä vielä. No nyt mulla on kyydissä niitä. No ei voi mitään, ei voi mitään. Ja tuossa on vähän tavaraa, mitä mä oon... Kun hakkasin monstereet, mitä hyppi luolista niskaa. Ei mitään ihmeellistä sinänsä. Ja netimontin löytäminen on ihmeellistä, mutta siinä mitään. Katsotaas. Pitäis nuo raudat tuonne, että voidaan tehdä vaikka armorit joku päivä tai jotain. Tehdäänpä muuten rauta-armorit saman tien. Mitenköhän tää meni? Noin tehdään paita. Pöksyt oli näin. Mikä mut puuttuu? Kypärä. Niin. Miten tässä tehdään kilppi? Sitä mä en oo... Siitä mä en oo tietona. Mikä tämä on? Pata. Mitä padalla tehdään? Mä oon ihan kujalla näistä hommista. Tuolla oli mulla tikkuja. Tehdään nyt rautateitä. Sen verta mitä pystytään. Toi matka on vähän päälle 1000 palikkaa, että... Sata, 200, 300. Eihän nää riitä vielä lähellekään. Herranjumala. Redstonea löytyi aivan järjetön määrä. Kerrotetaan 51:lle, sen tekee aika monta. No kato, muistinpä miten nää tehdään. Ups. Tehdäänpä noista lopuista redstone-dörtsejä. Noin ikäästi. On mulla puuta tossa mukana. Mä sitten en tiedä miten... Tää leva vissi. Ja sitten tyyliin. No nyt tämähän oli aivan. Ei oli järki. Turhaa tonne hyppää perään. Tästä on redstone törtsit. Pistetään sinne. Palikko päälle ja noin. Mitä hajuu kuinka usein noita power boosti palikoita kannattaa laittaa. Tässä näette, että luola löydetty, mutta ei jopa palastu kummemmin. Hui että. Pitäisikö mä lähteä, lähdetäänpäs tutkii tää luola tästä. Tehdään sitä nyt tämmönen redstone törtsi homma taas. Olisi varmaan kannattanut ottaa se kärry mukaan, koska sit me voidaan sillä tulla takaisin. Mulla ei ole ruokaa mukana. Pakko käydä hakemassa vähän safkaa. Koska, jos monstereita tulee nälkä iskeä, ne eipä helti tule takaisin. Onkohan mulla... Otetaan porkkana. Popsi, porkkana, hampoita se vahvistaa. No minna, porkkana.
Se on jotain taattaraa. En saa laulaa. Kiitos. Noni, sit testissä. Kaivostyö kärry. Brum brum brum. Ei kyllä niin paljon nopeammin. Hoppa. Aha. Tuo on niin kulunut, että ne voi nyt tehdä tuolla. Niin paljon skeidaa mukana. Käydäänpä. Eikö takaisin vaan? Tääkö vuoristorata sekoilu nyt tällä hetkellä? Niin. Täällä on kullilla, eikä noilla ole. Vai helvetti, kun mulla on jokainen arkku täynnä. Ups, anteeksi kirjoilu. Vähän rasittaa tää nyt. Ja sitten on tonne alas lisää arkkuja varmaan. Tänä mä tiedän. Täällä on vielä tilaa vaikka kuinka paljon. Oho, ja sinne tunneli uumeni, kun mentäis. Pitäisikö mennä sinne ihan toiseen päähän, mennä sinne Mineshaftiin. Katsotaan F3:sta äkkiä vielä. Joo, se on semmoset vähän päältä 1000 blokkia se matka. Matka sinne. Minkäänpä lähetään? Mulla soihtui ihan, mulla 20. Ois voinut tehdä sen timanttipikin. Kyllä mä oon yksi urpo. Rautaa me tarvitaan kyllä aivan pirusti lisää. Niin sit se ainakin pitää nyt hakata alta pois. Koali voi olla sellaista, mitä ei välttämättä tarvitse tällä hetkellä. Ettekö täällä on pimeä? Siellä on kultaa katossa. No kyllä tuonne suoraan sanottuna ei huvittaisi ollenkaan tutkia näitä tunneleita. Helvetti tää vesi. Ups. Nyt tuppaa kerrosanoja vähän liikaa. Raudat sieltä kaakkoon. Tulkaapa nyt. Oh, no niin. Olisiko tuolla alalla timanttia? Ei. Eipä ole. Entä täällä? Siellä näkyy timanttia. Mitäs tässä on näin pimeä kohta? Onneks mulla tää vesi... Kuuluisa vesiämpäri aina mukana. Se onhan sitä varten, vai jos mä surva itteni laavaa, niin... No niin on. Mä mietinkin, ettei se nyt yksi timantti voi vaan olla. Voiko se vaan olla niin, että siitä oli kolme? Onko täällä jemmassa jossain? Oho. Se taisi olla siinä. Kolme timanttia. No, kyllä se yhden pikaksen saa tehtyä. Siinä netheri voisi tehdä sen portaalin. Ja mä sit tiedä, mitä siellä netherissä tekee. No, mut se portaili on hyvä olla aina. Noin ikkästi. Mulla on crafting table mukana. Tehdäänpäs se timanttinen
tämä hommeli. Tadaa! En kyllä mä jäin, olisin kuollut. Jääpä tälleen. Sit jos... Katsotaan. Jos siellä on laava alla, niin... Noni. Eiköhän nyt... Kuulkaas pikakelata tää obsidiani hakkuu. Tässä menee hetupi. Juu, trallalla. Joulupukki matkaan käy illasta aamulla. 1 kakkaa, 2 kakkaa. Ei muuta tarvitakaan. Niin. 10 obsidiania pitäisi olla tarpeeksi köyhän miehen portaaliin. Meillä olisi sitten tullut 12. En tiedä. Aha, miten? Taas full inventory, vaikka just kävin vähän tyhjentämässä skeidaa. Heitetäänpä nuo pois. No. Mites täällä? Täällä menee mun rautatie. Kyllä nyt ottaa vähän päähän tätä inventory spacea yhtä. Tostahan... Sehän taas kärry vähän sivuun. Noin. No, perkele. Kattokaapa. Noin lähellä on ollut timanttia, enkö ois huomannut. Mikä ääni tuo oli? Oi helvetti. Ei mulla ole tilaa näillä. Sanoin, että täällä on lisää jossain. Pakko olla. Ei. Vaan 2. Tiedä kyllä, teenkö mä mitään näin paljolla redstonea. Todennäköisesti en yhtään mitään. Ehkä mun pitäisi lähteä vaan tekemään tuota rautatietä suoraan eteenpäin. No. Mun mielestä vähän tylsää tota... Miks helekatissa mulla on joku tämmönen ovi mukana? Noin. Joo. Tehdäänpä rautatieltä vähän eteenpäin. Katsotaan, jos tossa joku muu mielenkiintoinen luola. Siellä on rauta, nyt saa jäädä sinne pohjalle. Se mineshafti. Mikä se nyt suomeksi onkaan? Olisiko se hylätty kaivos? Tai joku tämmönen. Niin se on ihan toisessa päässä. Et sinne tota... No... Ette ku on vaikeeta. Pitääkö mun rämppää tällaista vauhtia? Mun pitäis... Johonkin... Kohti väsätä näitä. Vähän unohtuu. Testataanpa kohta, että miten toimii. Ja tässä näette olevan aika paljon rautaa. Unohdin hakata sen kullon sieltä yhdestä seinästä. Taas semmonen urpo.
Oi perseeltä tuli nuoli melkein Anukseen. Eli meillä on nyt nää rauta-armoritkin. Eikä ne pääse sieltä, ei. Vähän inventoritilan kanssa nyt puhut ongelmaa. Ei koskaan, näin alhaalla kun kaivaa, ei koskaan saa kaivaa. Redstonea mä en nyt enää jaksa. Täällä on creeperi. En lähde tuonne. Se on vaan itsemurhamissi. Oho! Miten mä olin näin sokea? Eikö huomasinko mä tän kullan? Niinhän se taisi olla. Oi kultainen kulta. Tuli housuihin multa. No ei nyt senttää. Ihan löysät vellit tuli pöksyihin. Tästä tulee vähän liikaa informaatiota teidän pienelle korville. No niin. Musta tuntuttua vaan teidän omaksi huvikseni näitä videoita. Ehkä siellä on joku Pentti 5V, joka on keksinyt näin pitkälle. Tähän video. Ken tietää. Eikö se nyt ole aika tyhmää miettiä, että kun tekee videoita, puhuu yksikseen täällä. Mut sit kun miettii, että teet jollekin niitä videoita, niin se sitten enää on niin tyhmä. Vai onko? Ehkä ei. On kyllä maailman paras tämmönen pohdiskelija. Joo, sori jos mun jutut on nyt vähän mitä on. Vähän väsyttää. Muutaman tunnin unet vaan alla. Mut ei se mua nyt... Mua se ei estä. Minua se ei pysäytä. Katotaas miten pitkälle me ollaan menty. 1000 matkaa vielä 600 blokkia. Okei, ehkä 500. Yläpä purkkina. Mitä jos me tehtäis silleen, että... Mä skippaan kokonaan tän rautatieosuuden, kun mä teen sitä tonne. Ja sit palaillaan asiaa, kun mä siellä Mineshaftilla. Niin mennään kattelemaan vähän sitä. Joo, tehdään niin. No niin, täällä ollaan Mineshaftilla. Se on näin lähellä. Tästä kohti mennään sitten suoraan reittiä ylös. Ehkä tähän väliin pitäisi laittaa kunnon kiihdytyskaista ekana. Noin. Joo, ne palikat tosiaan loppu tonne aika pitkälle. Ha. Siellä on skeleton. Perkele. Oh. Siellä on taas toi... On toi... Toi nauru saa mulle kylmiä väreitä aikaa. Helvetti. Älä kuole. Porkkanaa. Hitaus. No kiitos taas vaihteeksi. Tota jospa täältä löytyis... Oho. Timanttia jostain, kun laavaa on vieressä.
Mikä tuo oli? Joku renderbugi vissi. Siltä vähän nää... Oh, eipä se pätä lava. Noin. Aha, nuo oli suoraan päässä, yksi jalassa. Tätä voisi ottaa, se tarvii aika runsaasti siihen työkalujen parantamiseen. Meidän muuten kannattaisi varmaan tehdä se. Yrittää tunkea Silk Toads tai jotain järkevää tuohon pikakseen. No tuonne ylöspäin en kyllä lähde. En ole laavan ystävä. En sitten ollenkaan. Tää on aika pitkälle jo mennyt tää episodi. Onko tuolla Minecrafti sitten? Onko tää joku trolli? On siellä. Hirveä zombia pyrinä. Hui pirta! Uskalletaanko me? Mihin se meni? Ei. Ei. Helvetin seitti. Täältä ainakin saadaan tätä, näitä palikoita. Mä pistän jakson pakettiin tässä välissä. Tää alkaa menee aika pitkäksi. Ja toi on kumminkin niin iso mesta, että siinä menee aikaa. Mä käyn kämpillä tyhjentämässä inventoryä ottaa. Mikä tämä on? Mitäkään mä menin nyt juomaan? En minä tiedä. Varmaan ei ole mikään fiksuin teko juua tuosta pullosta. Mitä juu? Ensi kerralla lähdetään tuonne Minecraftiin. Hylättiin tunnille, mikä ikinä onkaan. Kommentoikaa ja pistäkää peukaloa pyllyyn, jos siltä tuntuu. Ja se olisi morjens.